vaan kaikille tervetuloa seuraan. Minä olen Emmi ja tänään ajattelin jakaa kanssanne tällaisen kivan pienen ostossaali. Eli täällä minulla on laatikossa kaikkea kivaa pientä kosmetiikkaa, joka saapui minulle tänään. Älkää ihmetelkö minun meikkiäni, eli olen tästä tehnyt jo aikaisemmin meikkitutoriaalin ja julkaisen sen joko ennen tai tämän jälkeen. Katsotaan, kumpi video tulee aikaisemmin julkaisuun. Mutta kuten sanoin, eli täällä minulla on saalina kosmetiikka, josta en ole ikinä ennen kuullut. Eli olin aikaisemmin tuossa alkukuusta etsiskelemässä itselleni meikkisiveltimiä ja törmäsin tällaiseen ihmeelliseen meikkinimeen kuin Ubub. Kyllä, Ubub. Kyseinen meikki oli tällaista varmaan just jotain kiinakamaa, en tiedä oikein mitä, mutta hinta oli niin alhainen, eli kaikki tuotteet olivat alle 3 euroa. Joten pakkohan minunkin tilata, ja tilasin niitä nyt aimoleijan, ja katsellaan, minkälaisia tuotteita nämä Ubub-sarjan tuotteet on. Eli täällä minulla on, kuten näette, tai jos näette, täällä minulla on aimoleija tuotteita, joita olen innossaan odottanut päästä jakamaan teidän kanssanne. Myöntää, tässä oli siis kaikki, tässä oli vaan ainoastaan mitä minä tilasin ensimmäisellä kerralla. Ja jälkeenpäin jäin miettimään, että olisin halunnut tuota. Ja pistin seuraavan tilauksen tulemaan, joten tästä varmaan tulee jakso 2 vielä jossain vaiheessa. Mutta lähdetäänkö katsomaan, mitä kaikkea kivaa tässä yhdessä laatikossa on. Eli ihan ensimmäisenä minulla on täällä tällainen Ubub. On siis pakattu tällaisen hienon sliikkiin pakkaukseen, en tiedä näkyykö. Joo, näkyy ehkä näin. Eli tässä ensimmäkin, niin, ja unohtu mainita, nämä on orgaanisia meikki. Natural organic kosmetiikkaa. No orgaanisesta en nyt oikein menisi sanomaan, tai jotakin näitä ihulahulimeikkejä, vaan nämä on, täällä on ihan ohjeetkin täällä takana, että kuinka näitä poskipunia käytetään. Kun hymyilet, lisää poskipunaa korkeammalle kohdalle poskea. Tai itse asiassa, no, otapa selvää tästä. Method of use. When you smile, in the center of the highest point of the cheek to cheek is red. The ear region with cheek red brush dark to temple in front of the can. Joo, just niin. Ei ihan täyttä englantia, mutta ei haittoa minua yhtään. Niin kuin savoksi sanotaan. Täällä takana on aika hauskaa mongerusenglantia. Ja se nyt huomaa, että on jostain, en tiedä edes mistä. Mutta katsotaan. Eli Ubub kosmetiikkaa. Eihän se aina kerro, mitä näissä pakkauksissa on ja mitä tämä on. Mutta eli täällä on Ububin baking blush, varmaan tarkoittaa baked blush tai mitä, mutta on pakattu tällaisen oikein kauniiseen pakkaukseen. Tässä on hyvin tällainen, voisi sanoa, jos näette, tällainen koristeellinen kristallipinta tehty tähän. Ja itse asiassa tästä voisi kuvitella äkkiseltä, että tämä maksoi paljon enemmän kuin joku 2 euroa. Muistaakseni tämä poskipuna taisi maksaa 1,98 euroa. Tämä on tällainen todella kaunis korallinen sävy. Ja jos huomaatte, tuossa keskellä on tollainen, kun käännän näin päin, tuossa keskellä on tollainen sydän. Ja täällä yläpuolella on sitten tollainen vaaleampi alue. Ja tää on sitten korallinen sydän tuossa keskellä. En ole vielä siis testannut näitä itsekään, joten katsotaan, millekä tuote vaikuttaa. No, tuoksuu aivan ihana. Aivan ihana semmonen siis hedelmäinen tuoksu. Nami. Ne osaa selittää, tää tuoksuu tosi ihana. Siis voi hyvänen aika, kun voi sitten itsekin tuoksutella. Nää tuoksuu tosi ihana herkulliselle. Sillä on hyvin karkkimainen semmonen mandariini. Ei, joku aivan mielettömän ihana, just semmonen, että tekis mieli vaan huolastaa tosta
tosi miellyttävä, ihana tuoksu. Tosi tuoksutestin läpäisy aivan täydellisesti. Katsotaanpas minkälaisen sävyn tämä antaa sitten, elikkä otetaan täältä. Eli tuossa. Näet, että sävy on vielä tuolla. Hyvin hento, persikkainen sävy. Musta tekis mieli vaan tuoksutella tätä. Tää tuoksuu aivan ihanalle. Tähän voisi lisätä oikeastaan tänne poskille. Todella kaunis, kuten näette. Todella kauniin hehkun antaa. Siis wow, mä olen aivan myyty. Kuten olen monta kertaa sanonut, että välttämättä ei kallis aina ole hyvä. Joskus jopa halvemmatkin tuotteet voi yllättää. Ei välttämättä aina tarvitse maksaa niin älyttömästi. Itse olen ainakin positiivisesti yllättynyt tästä sävystä, ja tämä on sävyssä 8. Aivan ihana. Siis ihan oikeasti. Ei ole päätä huivaa. Ei ole päätä huimaa vaan hyvin. Katsotaan sitten seuraavaan. Mulla on täällä samanlainen poskipuna ja tämä on sävyssä 7. Eli aivan samanlainen pinta. Tämä on hiukan ehkä enemmän vaaleanpunaisempi. Tämä on hyvin paljon vaaleanpunaisempi. Ja keskellä on kanssa tollainen koralliin menevä sydän. Tämä tuoksuu hiukan erilaisemmalle. Tässä on joku semmoinen toisenlaisen tuoksu. Tuo tuoksuu aivan ihanalle semmoiselle karkille. Tämä tuoksuu enemmän jollekin sitrusedelmälle. Tosi miellyttävän tuoksu. Eli katsotaan tässä. Elikkä sävytän taas näitä yhteen. Tämä on huomattavasti paljon voimakkaampi. Aika saman sävymaailman tuotteita on kumpanenkin, mutta tämä on huomattavasti tämä 7 voimakkaampi kuin tuo 8. Tämä ensimmäinen, tämä 8, taitaa olla vähän enemmän tuonne vaaleanpunaiseen menevämpi. Ja tuo toinen on sitten taas voimakkaampi oranssiin. Sitten mulla on tämmönen samanlainen ja tämä on sävy 1. Ja tämä on hyvin tämmönen kaunis vaaleapintainen. Vaaleapintainen, jossa on sitten tommonen vaalean, ehkä voisi sanoa liila sydän tossa keskellä. Katsotaanpas minkälainen siitä tulee. Se on hyvin tommonen vaaleanpunainen, jos näkyy. Hyvin voimakas vaaleanpunainen sävy. Mutta sitten kuitenkin kämmenellä tämä on hyvin hentovaalea. En tiedä, näkyykö. Edes on sen verran hentosävy. Todella kaunita. Tässä on samanlainen tuoksu kuin tuossa ensimmäisessä. Hyvin miellyttäviä ja itse asiassa olen ihan yllättynyt, että mitenkä kivan näköisiä nämä on. Odotan innolla, että pääsen tekemään näistä meikkiukkia sitten ja käyttämään näitä meikallissa. Seuraavaksi, mitä sinä valikoin täällä? Otetaanko? Minulla on täällä 2 luomiväriä. Ja nämä on Rose Eyeshadow. Joo, Rose Eyeshadow. Ja tämä on sävyssä 8. Ja siellä lukee hienosti. Tämä on erittäin kaunis. Tätä voisi verrata aika pitkälti tällaisen Mäkin Mineralize Skin Finish -tyyppisiin luomiväreihin, eli tällaisiin mineraaliluomiväreihin. Katsotaanpas, onko näissä minkälainen tuoksu. Tästä tulee joku purkka mieleen. No joskus pienenä syönyt jotain tällaista purkkaa, mikähän tää on. No, en osaa sanoa, mutta mä tiedän, se on ihan kielenpänä. Hyvin miellyttävä kuitenkin tuoksu, ei mikään älyttömän paha, men kaunis. Ja katsotaan se minkä värinen. Hyvin pehmeä. Ui, miten kaunis. Hyvin tämmönen champagnemainen helmienen sävy, laitan sitä tuonne. Eli tuossa näkyy todella kaunis, aivan uskomattoman ihana semmonen helmienen sävy. Joku moja vaivan, mä varmaan yöllä mietin kuitenkin, mikä helvetin, anteeksi, mikä ihmeen purkka on tuon tuoksuinen. Mut kuitenkin tosi miellyttävä. Tämä taisi olla €4.9, jos on oikeassa. Ei päätä huimaavia hintoja. Seuraavaksi mulla on sävy 7. Ja tää on hyvin tämmönen vaalea
kultainen sävy. Hyvin hento. Ja otan vaikka sitä nyt tuolla. Ja jos näette, sävy on hyvin voimakas ja laitan sen tuonne. Toimii erittäin hyvänä vaikka highlighterina. Hyvin tämmönen kultamainen. Tosi kaunis. Tässä on kanssa semmonen samanlainen purkkatuoksu, mikä tuossa aikaisemmassakin. Tosi kiva. Seuraavaksi minulla on täällä, mikään tämä on, UBUB. Europe and the British Fashion Series. Tää on ihan tosi hieno. Eli tää on tällainen neljän värin paletti. Ja täällä tulee mukana pieni peili, applikaattori, minkä heitä jo suoraan pois. Ja tossa on sävyt. Eli tässä on nämä sävyt. Eli vaalea, vaaleansininen, vähän tämmönen hopeaharmaa, kimalteleva ja musta. Eli katsotaan sitten tuolta. Nämä on hyvin pehmeitä nämä luonnonvärit ja nämä ovat todella pigmentikkäitä nähtävästi. Ei tarvitse edes paljon. Tuo on kiva. Ja missä mä olin mitään? Se on tummat. Hyvin kivoja sävyjä, jos teen tuohon käsiin. Tuolla näkyy pienet tommoset. Hiukan ehkä voi sanoa, että ei nyt ihan älyttömän laadukkaita, mutta no mitäpäs tommoseen muutama eurohinta voi olettaa. Nää tuoksuu vähän tämmöselle just jollekin halppis luomiväreille. Ei niin hyvän tuoksuisia kuin nuo toiset, mutta kai tää nyt muutama eurohinta, niin ei voi kyllä valittaa. Tuo musta on hyvin tommonen jauhonen, mutta muut sävyt kyllä tässä paletissa niin on hyvin kivoja. Sellaisia sävyjä nuo. Seuraavaksi mikä mulla oli, niin oli tämmönen UBUBin nestemäinen rajausväri. Eli tää on pakattu tällaisen hienoon UBUBin rasiaan. Ja sit on tän näkönen tää luomiväri, tai tää nestemäinen rajausväri kakkaus. Tässä on tällainen vähän kovempi applikaattori, eli tää ei oo semmonen harjamainen applikaattori. Ja tää tuoksuu just tämmöselle, ei mitenkään ihmeelliselle, ihan nestemäiselle rajausvärille. No €4.9 hintaan voin sanoa, että on nähnyt huonompiakin nestemäisiä rajausväriä. Tää on hyvin hyvin musta. Kuten näette. Ei huono. Seuraava odotan ihan pieni hetki. Seuraava testi. Miten tämä sitten leviää, eli vankaustesti siis. Impun verran, kuten näet. No, mulla oli kyllä mustaa luomiväriäkin tuolla, mutta tuo rajausväri pysyy kädessä silti vaikka minä hankaa. Eikä hiukan haalenee, mutta ei paljon. Eli voisi sanoa melkein, että ihan jees. Mä pääsee vielä tarkempaan testiin jossain vaiheessa, mutta nyt näytän vaan tolleen äkkiseltään tuota tuotetta. Seuraavaksi mulla oli tällainen, en tiedä, superliner. Pretty Big Eye Smooth Liquid. Kuulostaa jo älyttömän hyvälle. Tämä taisi olla jonkun eurohintaan. Ja tää on joku Mansley-merkkinen nestemäinen pupureausväri. Eli tää on tällainen mini-versio äskeisestä tuotteesta nähtävästi. Aikamoinen musta aukko. Mutta no, en tiedä. Tämä onkin jännä. Tämä onkin paljon, näissä on eroa näköjään, koska toinen on tuo UBUBin oma, oli sellainen erittäin kova applikaattori. Ja tämä onkin tämmönen hyvin joustava applikaattori. Tämä antaa aika paljon enemmän periksi kuin tuo toinen. Huomaan, että tämä ei iholla kuivu niin nopeasti kuin tämä UBUBin oma nestemäinen rajausväri. Tämä on hyvin musta kanssa. Testataan, kun tämä kuivuu tuohon kädelle, millä tavalla se sitten kuivuu iholle, tai minkä näköinen lopputulos oli.
hintansa puolesta ainakin vaikuttaa lupaavalle, mutta en mene mitenkään sanomaan, että olisi jotenkin aivan älyttömän hyvä. Tai sitten on. Saa kyllä hangata ja ei kyllä hievahan minnekään. Loistava. Eli tällainen mielettömän hyvä. Näitä minä tajan hommata sitten itselle enemmänkin. Itse asiassa minulla on täällä toinen, ja minulla oli tai toisen tämmöisen violetin, ja tämä menee tänne minun niin sanotusti varastoon ottamaan. Ja näitä oli muistaakseni vielä oranssia, vihreäkö väri oli saatavilla. Seuraavaksi minulla oli täällä liquid eyeliner, ja tämä on tällainen glitteri rajausväri. Eli pakkaus näyttää tälle. Ja avaan siis tuotteen, ja täältä löytyy kultainen glitterirajaus. Eli tämmönen glitterikultainen rajausväri, ja katsotaan minkälainen applikaattori tässä. Eli tässä on hyvin tällainen harjamainen applikaattori. Seuraavaksi mulla on täällä vielä tällainen Uubupin oma nestemäinen rajausväri, ja tämä on tällainen hyvin kaunis hopea glitteri, jossa on vihreitä ja violettia ja hopeista kimalletta seassa. Todella kaunis. Tämä on kanssa. Tämä on ehkä hiukan näkyvämpi kuin toi kultainen. Eli tuolla alapuolella näkyy, jos näkyy, mutta erittäin kaunis. Tällainen hopea rajausväri. Aika kiva. Ja nämä oli kanssa siihen €4.9 hinta, joten ei ole ihan älyttömästi hinnalla pilattu. Viimeisenä, mutta vähäisenä, minulla on täällä Uubupin oma puuteri. Ja tämä on sävyssä 2, muistaakseen. Joo, kyllä. Sävyssä 2. Täällä on ihan kunnon tuhti iso peili. Kompaktirasia, ja tässä puuterissa on itse asiassa kaiverrattu tuohon nimi Uubu. Mukana tulee applikaattori. Sitten vielä tuoksutesti. Tääkin tuoksuu sille ihanalle kukkamaiselle. Tämä tuoksuu aivan tosi herkullisesti. Jos tykkäsitte tästä videosta, tilatkaa kanavaan. Käykää lukemassa lisää minun blogistani blimblimmami.blogspot.com ja nähdään taas seuraavassa videossa. Hei hei!